Kas niin? Mikki on liian lähellä, mutta no. Nyy terve, terve taas, täällä on... Siis mua etoo se, kun pitää... Tai no pitää, mä sanon joskus, että täällä Nitro. Se on niin mainstreamia, että... Mutta... Tervetuloa katsomaan! Mä en tiedä nyt teenkö mä tästä tämmösen blind-pelailun vai samanlaisen derp-videon, mitä mä yleensä teen, mutta... Rayman Legends! Uusi Rayman-peli, joka on tullut tässä ihan lähiaikoina, jos mä oon ihan oikeassa, että... Käytin tossa Tampereella, niin mä sitten päätin ostaa sen, että... Mä rakastan Rayman-pelejä. Mutta no, emmeköhän me tästä aloita. Okei, suomeksi. Joo. Okei, uusi peli. No niin. Vuosisata. Kokonainen vuosisata haukotuksia ja kursaamista. Haavemantereen sankarit tuntuvat olevan mystisen univoiman vaikutuksessa. Tai sitten pikkuisen vain kaipasivat kunnon tirsoja. Painajaiset lisääntyivät sillä välin. Ne levisivät. Ne loivat uusia paholaisia, entistäkin kauheampia. Haavemanner on vaarassa, ystäväni. Mene! Herätä legendaariset sankarimme! Kas niin! Mä en arvannut, että sun suomenkielinen tää, mutta... Oh yeah! Oh no! Näyttää ainakin hyvin hienolta. Onni, siellä. Nukutaan, niin. Oh, siinä oli räjähtävä herätys. Jee! Mikä siellä oli? Onks mä tehnyt? Oh, joo, hienoa. Oh! Okei, no niin. Elikäs tää... Voisin kanssa sanoa, että niinkö tämä... Mulla ei oo sitä Rayman Origins, josta... Mikä oli tämän edeltäjä nyt sitten. Wop. Oho! Huppista keikkaa. Mutta toivotan, että tästä tulee hauskaa, koska siinä sanottiin, että tää on hyvin musikaalinen peli, että... Ja minä... Musiikki on hyvin lähellä sydäntäni, että... Tästä tulee mukavaa. Joo, enköhän mä tiedä. Sitten... No niin. Voinko mä jotenkin nää saa tätä ylös? Ota. Boom! No ei sitten. No älähkää sitten herääkö. Vielä... Ajaa, okei. Jaa, terve! Aapa, mitä porkkana toi, mitä nää? Hoppa! Oh, nyt ne on niin ninja fiilis kyllä, ketä niin... Hienoa. Oi, olit sanonut Rolfin. Naurita, no niin. Hei! Mitä täällä on? No mennään vaan kaikkiin salapaikkoihin saman tien. Ja tää on sitä siis niinkö eka kerta, kun mä tätä peliä pelaan. Tää on just ostettu, että mä en oo tätä ikään ennen pelannuu. Pitääks mun tätä? Mä oon hyvä kerää näitä. Kuka sä oot? Pitääks mun jälppiä sulle? Noin, ole hyvä. Oh yeah! Mitä mä sain aikaa? Hei! Homo!
No ei. Ei ehkä ihan. Mutta mikä vitsin sydän mulla tossa? Apua! Apua! Heippa! Noniin, taas tämä läskikärpäni. Pistä tökkästä silmään! Hyvä! Jee! Yeah. Läpsistä silmään! Ota nyt... Näitä vitsi turnipseja tai mitä. Heippa, iso öttiäinen. Mikäs tää? Hoi sieni! Okei, okay, Jaa! Jaa! Okei, okay, hetkinen, ota, voiks mä tehdä jonkun semmosen... Oi! Vähemmän bro. Kutita sitä! Kutita! Ai jaa, se voi tappaa, okei. Okay. Vai tää ois niin vitsin siisti, jos niinkö... Tässä, tämähän on niinkö tarkoitettu... Joo. Niin, tämähän on tarkoitettu niinkö... Kans niinkö mone... Enemmille pelaajille yhtä aikaa. Mitä mä voin tässä tuota sitten? No niin. Että olisi mukavaa saada joku frendi tähän kanssa. Pelaahan tätä. On kutiittaako? Harvin paikka mä joudun. Hetkinen, voiko tänne varmaan pitää mennä? Aloitetaan. Joo. Okei. Huhuu. Ota. Leikkaamaan köysi. Hämähäki. Okei. Okay. Ja mä tiedän, että mä voin iskää. Ohohoho, no hienoa. Okei, okay, elikäs tää. Hyvin menee. Nää on just niitä mitä... Joo, nää on just niitä luumuja. Mitä mä tästä hyödyn? Ai tänne alas voi mennä, no jaa. Mä luulen, että tää on niinku tämmönen... Että tuo lattia on jotain niin kuumaa tai vastaavaa, että... Ei pysty. Väännä sitä, joo. Hop, hop, hop. Okei, joo. Upp, eli se on varmasti... Oho, hop, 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 hop. Vai saaks ne veteen mennä? Aa, okei, okay, hieno. Aa, tuon mun pitää saada toi... Örkki... Mönkiäinen tuolta. Upp. Oho. Se on varmaan se toinen pelaaja, mikä tähän persikka tulee, niin se on se toi vihreä... Oliko se Mörri, mikä sen nimi oli? Mä muista. Jee! Yeah! Okei, okay, meillä on niinkö... Melkein kaikki kerätty. Oh no! No! Minä pelastan sut! Jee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 
liikuttaa. Okei. Okay. Alright. Onks sä... Joo, liikuta sitä. Jaa. Huppis. Hoppali. Hop, vedetään toi. Jaa, se oli niinkö tommonen kasvo maassa tommonen. Alright, pistä pyörittämään ratasta. Okei, okay, okei. Okay. Hienoa. Hop, älä nyt kiusaa sitä! Oi, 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 I'm ninja. I'm a ninja and I know it. Okei, okay. Hop! Sieltä on pomppas tommonen. Okei, okay, eli... Niuuu! En tiedä mitä tässä tuli apua, mutta... Ai, se tuli pojoja. Okei. Okay. Wiiiiippup! Näin. Joo, mä osaan kyllä, mä oon pelannut Raymania ennenkin. Tästä mennään pois. Ai jaa, eli niinkö... No matka jatkuu. Okei, okay, katkaise toi. Mites ympyrä? Joo. Op, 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 op! Ui! Ai, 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 ai! Au, au, aaaa! Jaa, aha, oho. Märä jäi. Just näin. Katkaise se, ja sitten katkaise toi! Katkaise se, no vaikka sekin. Katkaise, joo, kyllä, hyvä. Katkaise, no, katkaise toi! Hyvä. Se olisi varmaan tässä vähän helpompaa, että jos olisi... Oh, joo. Se olisi, niin, se olisi varmaan helpompaa tässä, että... Jos... Noin! Jos olisi frendi tota ohjaamassa tota vihreätä
ahdistelevaa kärpästä. Pitääpä pyytää joku kaveri pelaamaan. Ainu sinä sitä. Noin. Kuinka monesta toi jo? Okei, eli enää yksi. Ha, liikuta sitä! Hyvä, kiitos. Täällä vähän näitä haavoja. Oh no! Ai! Mä räjäin. Tää on vaikee. Hop, liikuta sitä vaunua! Ai. Tässäkään niinkö ei oo eläimiä ollenkaan. Kumma juttu. No. Ei mene liikuttamaan sitä vaunua. Kiitos. Sitten noin. Tyhmiä, vähän kummallisen näköisiä nuo haavut. Joo, liikuta sitä alas, kiitos. Sitten sitä, jep. Appa, ai. Mitä ihmettä? Se vaan niinkö sylkäs mut alas päästä, mä kuolin. No, kiitos. Hop. Okei. Mene. Sinne liikuttamasta. Hyvä. Liikuta. Liikuta. Sitä. Sitten sitä. Ai, sydämeni. Sydämestä putui. Palanen. Ei sinne! Damn it! Tää on vaikee! Hop! Tota mun ei tarvitse tehdä miljoonaa kertaa uusiksi. Hop! Sansaa! Sinne, kiitos. No! Tyhmää, haamu joku juttu. Okei, nyt me ei menisikö liikuttamaan, hyvä. No vaikka näinkin helpottaa tätä duunia. Okei, sitten se. Kiitos. Hop. No niin, tässä mä aina kuolin. Okei. Kiito! Voi, rauhoitu. Huhuhu. Tule please joku tallennuskohta kohta, koska mä kuolen muuten. Jaa, kutita! No! Ei näin! Voi Jeesus! Jeesus Kristus. App. Noni. Hyvä. Apua haamu! Siinä meni mun sydän. Tykkään susta niin, että mun sydän halkee. Miksi tuon pitää liikkua? Jaha, sinne taas posahti meidän sankari. Paljon mä oon nauhtanut. 13 minuuttia. Joo, mä varmaan menen tän ekan kentän läpi ja sitten päätän tämän jakson tähän. Mä en tiedä, kun mä en keksi näitä hyviä puheenaiheita, niin tää voi olla vähän tylsää aina tää. Eli jos teille riittää tämä pelkkää gameplay, niin mä oon sitä onnellinen. Ui. Tuo tänne, kiitos. Kiitos. Hops. No nyt. Ei vaan. Tuo. Mä kuolijat. No voi vaan. Se niinkö ei voinut kutittaa sitä. Mä painoin ympyrää koko ajan. Se vaan silleen hehehehe. Enpäs kutia. Hurdur. Tää on tässä vähän vammasta, kun sä voit osua vaan niin näihin olioihin tyyliin vaan kerran, koska tai no kaksi kertaa ennen kuin sä kuolet, koska sulla on tää syk. Ai jaha! Se olisi paljon mukavampi tässä, jos sä niin vaan vaikka sylkäsis sen samalle paikalle, mihin sä osuit. Siis mistä sä hyppäsit, eli kun sä osuit tohon haamuun, koska mä en halua aina lentää johonkin vitsi. Ei, vaan tuo. Hyvä. Okei. Miten eka kenttä on jo mulle vaikee? En mä tiedä. Okei. Ehkä mä en tee jotain asioita vain oikein.
Okei, nyt kuti tässä. No niin! Onks täällä maali? Jee jee! No niin! Ai yks multa jäi pelastamatta. No! God damn it. Uplay toiminta suoritettu. No niin, jaa, toinen pronssipytty. Okei, hopeapytty. Joku onnen juttu. Ah, damn it. Niin lähellä kultapyttyä. Harmi paikka. Teen sit pulassa. No niin. Mutta 16 minuuttia. Yeah! Joo. Yks tota jäi löytämättä. Okei, me päästään niinku kahteen seuraavaan kenttään, mutta... Tähän mä varmaan lopetan, mikä... Aivan sama, mä lopetan tähän tämän näin, koska... Koska ilman syytä. Mutta... toivottavasti sä pidette tästä ja... Napauttakaa toki sitä tykkään nappia siitä, jos tämä oli... Tai haluat, että tämä jatkuu. Ja sitten, että... Äärimmäisissä tapauksissa... tilatkaa, mutta tämä... En usko, että tämän videon perusteella vielä voi tilata, mutta... Katsokaa toki muitakin, että... Me näemme sitten seuraavan videon parissa. Tämä oli tässä. Näkemiin!